No meillä on ollut perheen historiassa niin kuin yrittäjyyttä aika pitkään ja siitä mäkin olen niin kuin innostunut tästä ja liikkuu periaatteessa veressä. Sitten kun mä oon suorittanut tämän treeniohjelman, niin mä saan niin kuin oman kioskin ja musta tulee niin kuin kauppias. Vähän kyllä jännittää, mutta kyllä se varmaan siitä. Loppujen lopuksi on oikeasti aika iso vastuu, että kun pyöritään yhtä kioskia, niin siinä pitää olla asiat oikeasti mintissä kunnossa, että se kioskiarki rullaa. Musta tuntuu, että treeniohjelma antaa valmiudet niin kuin ihan A:sta O:hon, miten niin kuin yrittäjänä voi toimia tuossa R-kioskissa. Et se ei ole pelkästään, että keskustellaan niin kuin R-kioskielämästä, vaan ylipäätään sitä yrittäjyydestä. Et sut niin kuin valmistetaan nollasta yrittäjäksi. Treeniohjelma mä suosittelen ihan justiin sen takia, että pääsee tutustumaan ja tietämään siitä R-kioskin toiminnasta ja samoin sitten niin kuin se, että mitä se kauppiana olo on ja mitä sen tehtävät on ja mitä se vaatii ja mitä ketju vaatii sitten, että se homma toimii. Ja samoin sitten tietysti saat niin kuin verkostoitua mahdollisesti tulevien kollegojen kanssa ja sitten tulee tutuksi kaikki se tukiorganisaatio, mitä sä tarvitset myös siinä työssäsi. Tärkeästi on niin kuin hyvin niin kuin hoidettu se tavallaan, että sä et ole yksin niin kuin missään vaiheessa, että sä voit aina kääntyä, on se sitten myyntipäällikkö, aluepäällikkö, taikka tukiorganisaatiosta sitten meillä on palvelukeskus, mitkä voi pyytää apua ja aluekontrollit, niin ei niin kuin jää missään tapauksessa yksin.